Täällä jälleen avaruuden uutiset. Uutisia läheltä ja todella kaukaa. Tekoälyä satelliitissa. Tekoälyn käyttäminen satelliiteissa voi tarjota paljon etuja maan tarkkailuun. Tekoälyn hyötyjä testataan Euroopan avaruusjärjestön FISAT-2-satelliitissa, joka hyödyntää tekoälyä tiedostojen käsittelemiseksi jo ennen kuin satelliitin ottamat kuvat lähetetään maahan. Tämä nopeuttaa esimerkiksi tiedon siirtoa. FISAT-2-satelliitti laukaistiin maata kiertävälle kiertoradalle 16. elokuuta 2024. Satelliitin keräämien tietojen avulla voidaan havaita esimerkiksi meriin päätyneitä öljylauttoja ja metsäpaloja. Satelliitti pystyy myös valikoimaan maahan lähetettävistä kuvista pois sellaiset kuvat, joissa laaja pilvipeite haittaisi kuvan käyttöä ja tutkimista. Pruuba 3 avaruuteen. Euroopan avaruusjärjestön Pruuba 3 satelliittipari lähetettiin kiertämään maata 5. joulukuuta 2024. Pruuba 3 satelliiteilla on tarkoitus tutkia auringon kaasukehää, eli koronaa. Samalla kokeillaan satelliittiparin itsenäisesti säätelemää muodostelmalentoa. Muodostelmalennon aikana satelliitit lentävät noin 150 metrin päässä toisistaan ja korjaavat sijaintia suhteessa toisiinsa tarpeen mukaan. Muodostelmalennon tavoitteena on saada aurinkosuojalla varustettu satelliitti pysymään auringon ja auringon koronaa tutkivan satelliitin välissä. Näin aurinkoa tutkivan satelliitin tutkimusvälineistö pysyy varjossa ja voi kerätä tietoa. Ilman varjoa auringon kirkas säteily estäisi koronan havainnoinnin. Tutkimalla aurinkoa ja sen koronakerrosta pyritään ymmärtämään paremmin aurinkomyrskyjä. Aurinkomyrskyt voivat vaikuttaa esimerkiksi viestintä- ja sähköverkkoihin maassa ja aiheuttavat myös revontulia. Perseverance sinnikkäänä. Marsin pintaa tutkiva Perseverance-mönkiä on ponnistellut matkansa onnistuneesti Jezero-kraatterin reunalle. Kraatterin pohjan ja reunan korkeusero on vain 500 metriä, mutta maasto on hyvin haastava mönkijälle. Matkan kulkemiseen kuluikin aikaa 3,5 kuukautta. Huipulle päästyään Perseverance otti hienoja maisemakuvia kraatterin ympäristöstä. Perseverance on tutkinut Jezero-kraatteria löytääkseen sieltä elämän merkkejä. Jezerossa oli muinoin järvi, joten se on kiinnostavaa aluetta Marsin mahdollisen elämän etsimiseen. Perseverancessa hyödynnetään tekoälyä monissa toiminnoissa. Sitä ohjataan maapallolta, mutta sen annetaan yhä useammin itse päättää ajoreiteistään, koska se on pärjännyt Marsissa varsin hyvin. Mönkijän ohjaajat tutkivat Perseverancein kuvaamia maastomuotoja ja kuvien perusteella määrittelevät mönkijälle kiinnostavia pysähdyspaikkoja. Mönkijä puolestaan pystyy havainnoimaan ympäristöään ja suunnittelemaan turvallisen reitin kullekin pysähdyspaikalle. Tässä olivat avaruuden uutiset. Hyvää maailmankaikkeutta!